Joo, on ollut aika pitkään poissa tuota, maajoukkuepeleistä, että nyt kun tuli mahdollisuus päästä, niin oli kyllä helppo vastata ja innolla mukana, ettei näitä pelejä kuitenkaan itsellekään tullut liikaa, että tosissaan on ollut tuolla Pohjois-Amerikassa ja ei ole ollut mahdollisuuksia. Tämä on nyt ensimmäinen Karjala kappi itsellekin, että siinä mielessä oli helppo päättää, että tuli mukaan, kun kutsu tuli, ja olin tietenkin iloinen siitä, että pääsee vielä mukaan ja nyt odotan kyllä innolla näitä pelejä ja katsotaan, mitä tässä tulee.